Joo, ajaessani näin lauantai-aamuna kello 10 mökkinäytölle tänne 16.5.2026, niin tuli mieleen, että nyt pitää vähän haastaa itteensä ja ajattelin haastaa semmosen, kun on semmonen tavoitteellinen kaveri, niin ajattelin haastaa itseeni, eli tämmönen myyntitavoitteen kesäkuulle 2026, niin mun tavoitteena on kesäkuussa 2026 niin tehdä 20 kappaletta kiinteistö- ja asuntokauppoja. Katsotaan, onko tämä mahdollista, mitenkä siihen mahdollisesti päästään tai ei päästä, niin kyllä luulen siis, että päästään, mutta niin katsotaan mitä se vaatii. Ja lähdetään niin kuin tällä päivämäärällä 16.5.2026 niin kokeilee aika kovaa tavoitetta. Eli 20 kappaletta kiinteistö- ja asuntokauppoja kesäkuulle 2026 tässä nykymarkkinassa. Niin kerron, että on aika kova tavoite ja katsotaan mitä tämä matka tuo tullessa, että tässä on melkein 1,5 kuukautta nyt aikaa painaa, niin paljon saadaan kasaan ja mikä tulee olemaan mahdollisesti niin liikevaihto niin kuin tommosella asuntokauppamäärällä, kun kuukausi painetaan ja kesäkuun tuloksesta puhutaan, niin siihen voitte jo vetää niin pieniä arvutteluita, että paljon voisi olla liikevaihtotavoite niin kesäkuun myynneissä, niin kiitoksia teille ja tervetuloa matkaan mukaan. Niin näitä raportteja nyt sitten seuraava 1,5 kuukautta niin päivittäin. Ja tästä nyt lähdetään, eli ollaan Rääkkylän Pötsönlahdessa, niin tämmöistä aika upeata, uniikkia huvilaa sitten esittelemässä näin aamutuimaan, niin sieltä on tulossa 2 perhettä, niin toivotaan niin hyvää alkua tälle 20 kaupan kesäkuun tavoitteelle, niin tervetuloa mukaan.